Jumalan ilmoitukset. Profeettahan, profetia, se koostuu siis kahdesta sanasta, tarkoittaa toisen puolesta puhumista. Profeetat ilmoittivat sitä, mitä Jumalan henki oli heille puhuttavaksi antanut. Ja näinhän me olemme saaneet Raamatun, joka sellaisenaan on ensimmäisen Mooseksen kirjan ensimmäisestä luvusta ilmestyskirjan viimeiseen jakeeseen saakka. Se on täysin sopusoinnussa itsensä kanssa. Ja jos sieltä löytyy virheitä, niin ne ovat käännös sellaisia. Ja ne ovat tulkintavirheitä, niitä on syntynyt viime vuosisatojen aikana myöskin eri uskontoryhmien taholta, jotka ovat halunneet muodostaa joistakin profetioista itselleen tällaisen aksiooman, johon ne suuntautuvat ja pidättäytyvät ja sitten samalla unohtavat kaiken muun. Jumalan henki oli milloinkaan ristiriidassa oman ilmoituksensa kanssa. Joten jos Raamatusta löytyy virheitä, niin ne täytyy aina käsitellä sitten kuulijan ja lukijan ja omina aikaansaannoksina. Siksi mulla on itselleni käytettävissä noin kymmenkunta sellaista Raamattua alkutekstiä mukaillen, aramea, hebrea, jota en itse osaa lukea, mutta englantia hallitsen kyllä, joiden kautta, joiden avulla pyrin etsimään sitä, mikä on Jumalan ilmoituksen aito sisältö. Ja jotta se on sopusoinnussa kaiken muun samasta asiasta käsitellyn ilmoituskokonaisuuden kanssa. Aivan liian helposti näissä asioissa lipsutaan pikkusen ja sitten tukeudutaan johonkin käännösmalliin sanaan, joka voidaan tulkita ja kääntää hieman toisellakin ilmoitusmuodolla. Siksi profetiat on Jumalan puolesta puhumista, ja jos eivät toteudu, niin silloin kysymyksessä väärä profeetta. Niin kuin Hesekiel ilmaisee Jumalan tahtona, että he ovat puhuneet minun suullani, mutta eivät ole koskaan olleet minun neuvotteluissani. Ja tällaisia, en sano heitä profetioista, vaan sanoisinko ennustajia, ja ilmoituksen saajia on hieman liikaa noussut esille viime vuosikymmeninä ja ehkä jopa satoinakin, jotka ovat sitten muodostaneet ja muotoutuneet erilaisiksi oppisuunniksi ja uskonsuunniksi ja unohtaen lopultakin sen, mikä on kaikkein oleellisinta ihmisen suhde Jumalaan, pelastus ja iankaikkinen elämä. Koko Raamatun punainen lanka tähtää ihmisen ja Jumalan ja hänen luomansa ihmisen väliseen suhteeseen. Siellä ei ole mitkään, mikä olisi sen tärkeämpää, kuin että Jumala kateuteen asti halajaa sitä henkeä, jonka on pannut ihmiseen asumaan. Ja siksi hän on toiminut eri tavoin eri pappisryhmien ja evankelistojen, julistajien ja profeettojen kautta ilmaistakseen ihmisille, mikä hänen tahtonsa on. Ja halu palauttaa hänet takaisin siihen taivaalliseen perheväkeen. Ja sinnehän me kaikki ollaan matkalla. Lopultakin Raamatun sanoma on äärimmäisen yksinkertainen. Tämän koko pelastus- ja vanhuskauttamisopin taholta. Ehkä profeetta ilmaisi sen kaiken selvimmin sanomalla, että uskosta vanhurskas elää. Tai sitten, että vanhuskas elää uskosta. Molemmat tarkoittaa samaa asiaa. Ja tämä selvisi Lutherille aikanaan, kun hän oli kamppailun näiden asioiden kanssa ja miettinyt, millä ihmeen tavalla pystyisi vielä sitten miellyttämään Jumalaa enempi ja omaksumaan jotain sellaista käyttäytymismallia, joka palvelisi sitten paremmin ja josta saisi sitten hengellisesti sisäistä varmuutta siitä, että on uskossa. Noita ihmisen pinnistelyjä ja ponnisteluja ja usein niistä sitten kulminoituu sellaisia itse tehtyjä oppimalleja, ja joiden avulla uskotan, että Jumala tykkää musta nyt hiukan enemmän, kun mä vielä oikein pinnistelen ja ponnistelen ja rakastan lähimmäistäni yhä enemmän ja enemmän. Meistä itsestämme ei löydy sellaista pelastavaa rakkautta eikä sellaista
jos Jumalan henki ei sitä vaikuta, niin kaikki muu on sellaista inhimillisyyttä. Ja vain siksi tässä halusin näistä profeetioista mainita, että niiden sanoma ei ole väljähtynyt, eikä niiden sanoma ole muuttunut, eikä niitä ole poistettu meidän Raamattumme sivuilta. Ja vaikka jotkut haluaa jo nähdä, tälläkin hetkellä sain aamullakin viestin, jossa minua kehotettiin ymmärtämään se, että nyt on menossa jo ilmestyskirjan 3. sinetti. Ja nälänhätä on jo kautta maailman ja tulee lieskiä, siellä sitten mainittiin, ja kadotustuomioita kaikille, jotka ei sitten ole kuuliaisia ja niin edelleen ja niin edelleen. Emme me ole vielä niissä tapahtumissa. Se, että olemme matkalla kohti niitä tapahtumia, ei anna oikeutta vetää niistä liian voimakkaita johtopäätöksiä. Me kaikki olemme varmasti hämmentyneitä näistä valtavista luonnon mullistuksista, joita on nyt tapahtunut viimeisten lähiviikkojen aikana. Ja mennään hieman kauemmas taaksepäin, tuo Turkin valtava maanjäristys, jossa taisi olla 20,000 ihmistä kuoli, ja vieläkin se on. Tämä kaupungit ovat siellä sekasorron vallassa. Marokossa mikä tapahtui, niin se oli tavattoman tuhoisa. 120 vuoteen ei ollut tuolla alueella järjestetty laisinkaan. Tulivuoria purkautuu pikkuhiljaa. Sä sanotaan aktivoituvat ehkä tuhansienkin vuosien hiljaisen elon jälkeen. Libyassa pato sortui. Ja nyt on ilmeisesti jossain 20-30,000 menetetyn ihmishengen lukumäärä jo tosiasia. Ja kaikki nämä ovat tällaisia synnytystuskien alkua, sillä vielä meitä odottaa Raamatun omat ilmoitukset tiettyjen ja valtioiden ja ryhmittymien osalta, jotka ovat vielä toteutumatta. Niistä mainitsin tuossa psalmin 8.3 sodan sivujuonteena. Esimerkiksi Israelissa ihmetellään tällä hetkellä kovasti sitä, milloin tulee tuo suuri järjestys, joka aikanaan tulee halkaisemaan yli vuoren. Niin kuin Raamattu sanoo, se halkeaa kahtia, toinen puoli itään, toinen länteen. Joka tapauksessa tuo valtava luonnon mullistus tulee vielä tapahtumaan. Tapahtuuko se Messiaan Jeesuksen paluun yhteydessä, niin kuin Raamattu ennakoi, sillä kun me luemme Hesekielin kirjaa Gogin sodasta eteenpäin, siis 38, 40, 41-47, joka käsittelee sellaista temppelikokonaisuutta, jota me emme ole vielä milloinkaan nähneet, eikä koko historiassa ole vielä sellaista nähty. Ja kuitenkin rabbit odottavat sitä, kuin puuta nousevaksi. Osa ajattelee, että se on tuo tuleva kolmas temppeli, ja toinen ryhmä ajattelee, että se ei voi millään olla tuo tuleva kolmas temppeli, koska kolmannen temppeli täytyy sijoittaa temppelivuorolla, ja joka puolestaan tuo neljännen temppelin osalta tulee halkeamaan kahtia. Siis tällaiset tapahtumat odottavat vielä Jerusalemia. Tietenkin kaikkein suurin tapahtuma, mikä tuota kaupunkia, ihmiskuntaa odottaa, on se, että hänen jalkansa seisovat sinä päivänä ylivuorolla. Ja hän tulee kaikkien pyhiensä kanssa, niin kuin profeetta Sakaria, se mainitsi, Sakaria 14, sitä 5. jae. Ja mikä riemullisinta, juuri tuo kaikki pyhät seuraavat häntä. Ja nämä pyhät eivät ole enkeleitä, ystävät rakkaat, ne ovat ylöstemmattu seurakunta. Siis tällaiset suuret kokonaisuudet, ne hämärtyvät usein noiden tapahtumien liki yliluonnollisten tällaisten spektaakkelien alle. Jos me ajatellaan tätä Hesekielin kuvailemaa neljättä temppeliä, keskipisteenä siis Jerusalem, keskipisteenä Jerusalemin keskus, eli vanha kaupunki ja siitä vielä tarkemmin temppelivuori. Hesekiel kuvailee tuota selvästi monessa jakeessaan, hän kuvailee sen rakennuksia, hän kuvailee niitä kaikkia olosuhteita ja ennen muuta hän kuvailee sen mittoja. Te, jotka olette käyneet Jerusalemissa, tiedätte kuinka tiheästi, ahtaasti asuttu tuo
ydin vanhakaupunki on. Se on sellainen kehuva muurahaispesä, että sieltä vapaan neliömetrin tilan löytäminen tuntuu joskus ihan mahdottomalta. Ja nyt profeetta Hesekiel maalaa siellä tällaisen kuvan, jossa puhutaan 500 tarkoittaen, että tuon temppelialueen, tulevan temppelialueen mitat ovat noin 1500-1600 metriä jokaiselta sivultaan. Se on siis aivan valtava, se on monta 4 kilometriä. Ja sellainen pitäisi löytyä vapaana Jerusalemin keskustasta. Ilman näitä vuoden halkeamisia, valtavia luonnonmullistuksia, se ei olisi mahdollista. Mutta näin Jumala on Hesekielin kautta ilmoittanut, että tuolla paikalla tulee sijaitsemaan vielä näin suuri tyhjä alue, joka on varattu Hesekielin 1000-vuotisen valtakunnan temppeliä varten. Valtaosa nykyään elävistä juutalaisista, arabeista, kristityistä, jotka tuolla alueella asuvat, eivät tule sitä koskaan näkemään siinä merkityksessä, että tuo kaikki alue tulee kerran tuhoutumaan ennen kuin sinne voi syntyä tällainen valtava laakea tasanko. Itsekin ihmettelin, että onkohan profeetta nyt pistänyt 1-0 liikaa tai jopa 2-0 liikaa tuohon profetiaansa, mutta näin ei ole. Ne mitat kyllä täsmäävät. Aivan samalla tavoin joskus ajatellaan, miten on mahdollista uutta Jerusalemia puhuttaessa, että sen mitat ovat tuhansia kilometrejä sivultaan ja korkeudeltaan. Mutta tietysti korkeudeltaan on helpompi ymmärtää, että siellä voi olla yksi todella korkea rakennus, mutta sivut ovat kuitenkin tietyn mittaiset. Sehän luottuu jo puolet Eurooppaa jää sen alle. Nämä ovat jotain sellaisia, jotka tavallaan ylittävät meidän käsityskykymme. Kuitenkin Jumala on jättänyt sinne Raamattuun ilmoituksena meitä tulevia sukupolvia varten, siis ilmoituksen jälkeen tulevia sukupolvia varten. Ymmärtääkseen, että tällaiset mullistukset eivät yksinkertaisesti voi olla ihmisen aikaansaannoksia, vaan niissä on taivaalliset suuret voimat mukana. Sano meille, milloin se tapahtuu. Ja mikä on oleva sinun tulemuksesi ja maailman ajan loppumisen merkki? Ei maailman loppu, vaan maailman ajan loppumisen merkki, niin kuin Abeli Saarisalo sen oivallisesti kääntää. Siis hänen näki ja ymmärsi, on oleva tämä maailman aika, tuleva maailman aika, jotka eivät ole yksi sama asia. Siinä merkityksessä väliin täytyy tapahtua jotakin sellaista, joka muuttaa nykyisen maailman ajan menon rauhan valtakunnaksi, siis 1000-vuotiseksi sellaiseksi. Ja sitten Jeesus luetteli pitkän litanian erilaisia asioita, joista tärkein tuli jo viimeksikin mainittua. Luopumukset, luovutaan Raamatun sanomasta, luovutaan Jumalan ilmoituksesta, tehdään siitä sellainen ihmismielelle paremmin sopiva humanitäärinen kokonaisuus. Ja luopumukset, eksytykset ja kansat nousee kansaa vastaan. Tälläkin hetkellä on varmaan noin 150 erilaista sotaa koko maailmassa, jossa kansat käyvät kansoja vastaan. Maailmassa ei tietääkseni ole yhtään ainoa rauhan päivää sellaista, jossa milloinkaan missään maailmankohtassa ei olisi sodittu. Ei tämän luomisen, maapallon luomisen, ei missään luomisen jälkeen. Väärät profeetat, ne ovat niitä kaikkein pahimpia, jotka eksyttävät ihmiset olemaan uskomatta Jumalan ilmoituksiin. Kuinka monta kertaa Raamatusta löydätte sanan eksytys, luopumus, väärät profeetat ja kaihtakaa, varokkaa sellaisia? Jotenkin tuntuu, että niistä puhutaan niin usein, että se sanoma on ehkä vähän väljähtynyt. Sitä otetaan aina niin vakavasti. Tai pitäisikö tämä julistaa vielä enemmän ja vielä useammin ja vielä painokkaammin, jotta ihmiset ymmärtäisivät, että se on todellakin tosiasia, joka on tapahtunut jo meidän aikana ja tulee lisääntymään jatkossa vielä enemmän ja enemmän. Sitten mainitaan, että monet lankeavat tämän eksytyksen seurauksena. Tämä oli Matteusta 24. Toisaalta Luukas mainitsi samasta asiasta. Toisaalta Paavali, kun kirjoitti Timoteukselle Efesoon, niin hän mainitsi, että lopun aikana monet tulevat luopumaan tästä uskosta. Pidin heinäkuussa neliosaisen sarjan täällä lauantain uutisten tilalla. Se käsitteli Pyhän Hengen
aluetta, joka on itse asiassa ollut minun tärkein tutkimusaiheeni ennen tätä isävaihetta. Eikä tietenkään ole mihinkään hävinnyt, mutta nyt on vain Jumala pitänyt tätä isäasiaa ja evankeliumin asiaa. Ja niin tärkeänä, että hän on antanut tämän aiheen olla niin kuin pääjulistuksen tai julistusten pääaiheena. Ja siinä viimeinen osio käsitteli Pyhän Hengen pilkkaa. Siitä olen saanut tavattoman paljon hyvää palautetta. Moni ihminen on kirjoittanut, että se on selventänyt, että ei sentään olekaan vielä niin, että olisi tahallisesti tai tahattomasti loukannut Jumalan henkeä niin, että olisi kadotustuomio edessä. Ja perustelevat sitä sillä, kun Jumala ei ole pitkään aikaan vastannut rukouksiin, vaikka on polvillaan huutanut yötä päivää avuksi, niin kuitenkin Jumala on ollut hiljaa. Jos Jumala on ollut hiljaa, ei se tarkoita sitä, että hän olisi hyljännyt. Ei milloinkaan. Ja sitten on ajateltu, että hän on ehkä hiljaa siksi, että kyseinen ihminen olisi syyllistynyt johonkin varomattomaan lausuntoon, sellaisen, joka on johtanut Pyhän Hengen murehtimiseen ja sen jälkeen Pyhän Hengen pilkkaan, josta hebrealaiskirja muun muassa mainitsi selvästi, miten nämä asiat etenevät. Siitä ei ole kysymys ollut. Jos ihminen, joka rukoilee, hän tietää, että on olemassa Isä, joka kuulee rukouksen. Hän uskoo, että Jeesus on Herra ja lunastaja ja on viimeisenä seisovan muutien päällä, nyt mä siteerasin Jobia. Niin Pyhä Henki asuu silloin hänessä. Pyhä Henki voi olla hiljaa, se voi puhutella ihmistä hiljaisuudenkin kautta, mutta hän ei ole milloinkaan jättänyt uskovaa ihmistä. Joka käsi on Jeesuksen kädessä, se on niin turvallisessa paikassa, että sen turvallisemmassa paikassa ei se ikinä voi olla. Ja toisaalta vastapainona niin kuin uskosta luopumiseen, josta myös Johannes se kolmas kirja niin kirjoittaa siinä hyvin selkeästi, että on tapauksia, joista sanon, että niiden puolesta ei tule edes rukoilla. Kaikki, mikä on syntiä, erottaa ihmisen Jumalasta, mutta on syntiä, joka saadaan anteeksi. Sitten aivan siihen samaan asiaan yhteyteen, kun tulette Raamatusta, huomaatte, että hän sanoo, ja on myös syntiä, josta sanon, että sen puolesta ei tule rukoilla. Ja tässä juuri viittaa uskosta selkeästi luopuneisiin ihmisiin. Sellaisiin, jotka ovat hebrealaiskirjeen mukaan saaneet maistaa taivaallista Jumalan voimaa, uudesti syntyneet ja sen jälkeen tallanneet maahan jalkoihinsa Jumalan pojan. Sellaista on mahdotonta enää uudistaa uskon, sanoo Rami. Siis yhtä tietoisesti, kun ihminen otti vastaan Jeesuksen ja sanoi tahdon, yhtä tietoisesti hän tulee aikanaan luopumaan, jotkut siis tulevat luopumaan uskosta ja kieltävät Jumalan hengen, kieltävät siis Jeesuksen, kieltävät Jumalan, kieltävät iankaikkisuuden. Ja tällaiset ovat valvomattomia kristittyjä, jotka lähtevät seuraamaan eksytyksiä ja viekkaasti sommiteltuja taruja, niin kuin Raamattu meille opettaa. Se vaatii tietoisuutta. Se on päätös, jonka jälkeen Jumalan henki jättää tällaisen ihmisen. Nyt ei ole kysymys siis uskomattomasta ihmisestä, joka ei ole koskaan uskossa ollutkaan. Hän voi pilkata Jumalaa, voi pilkata Pyhää Henkeä, niin kuin Paavalin tavoin hän tekee sen siinä tietämättömyydessään, jossa hän ei tunnistanut näitä asioita. Sen jälkeen, kun hän tulee uskoon, hän oppii tietämään nämä taivaalliset asiat. Ja jos niistä luopuu tietoisesti, niin se on silloin menoa. Jeesus on puolestaan sanonut, että kukaan ei ryöstä uskovaa minun kädestäni. Silloin kun sinun käsesi on Jeesuksen kädessä, jos tunnustat hänet herraksesi, vaikka tuntuisi miltä tuntuisi, niin olet pelastettu. Meidän uskomme ja Jumalan suhteemme, se ei ole riippuvainen meidän kuloisista, elämäntilanteista tai tunteista. Jos se olisi meidän tunteistamme kiinni,
niin puolet tästäkin oli, joukosta olisi todennäköisesti jo maailman tehnyt. Ei. Meidän Jumalan lupaukset ja sitoutuminen oman perheväkeensä, ne ovat paljon paljon voimakkaampia kuin meidän tunteemme, jotka vaihtelee päivittäin ja viikoittain ja niin edelleen. Siksi nämä Jumalan profetiat, ilmoitukset, ne tulee myös ottaa yhtä vakavasti ja ymmärtää, että ne ovat asioita, joissa Jumala haluaa meidän olevan niiden sisällä, näkevän ja peilaavan kullestakin maailman tilannetta ja olosuhteita, ymmärtääksemme missä ajassa elämme. Monet lankeavat näiden eksytysten seurauksena, laittomuus pääsee valtaan, niin että monen rakkaus kylmenee. Tämä on just mitä Jeesus itse varoitti näiden lopun aikoina. Ja ellei niitä päiviä olisi tulevaisuudessa, kun lähdetään ilmestyskirjan loppuun peleihin, jos näin voi sanoa, niin jollei niitä päiviä olisi lyhennetty, ei mikään liha pelastuisi. Hän viittaa tässä todennäköisesti myös ilmestyskirjassa mainittuihin kansakuntien suuren joukkotuhoihin, ydinaseisiin ja niin edelleen. Kuitenkin nämä profetiat, ne puhuvat meille tällaista omaa karua kieltään. Ja kun me ymmärrämme profetioiden tällaisen suuren globaalin merkityksen juuri tällaisina luonnon ilmiöinä, ne ovat myös Jumalan puhetta ihmisille. Ettekö muista, olen näistä asioista maininnut teille 2000 tai 3000 vuotta sitten. Ja kun me näemme tällaisen tapahtumien eskaloituvan, eli kiihtyvän jatkuvasti kohti suurempia ja voimakkaampia tapahtumia, me ymmärrämme, että lopun ajat ovat lähentymässä tai lähempänä kuin eilen tai toista päivänä. Tuo eräs tällainen jännittävä profetia, joka on myöskin semmoinen, mitä nyt sanoisin, 10-15 vuotta vanha maksimissaan. Israelin mannerjalustalta alettiin etsimään mahdollisia kaasuesiintymiä. Se johtui siitä, että Israel oli energiaköyhä valtio. Se on joutunut tuottamaan lähes kaikki energiansa. Nythän he ovat etulinjassa aurinkoenergian ja tuulienergian ja myös kaasun fossiilisen polttoaineen tuotannossa. Mutta joka tapauksessa he lähtivät etsimään, koska oli mahdollista, että tuolta merenpohjasta voisi löytyä jotakin hyvinkin arvokasta. Ja se, että niitä löytyikin. Ja se puolestaan nuo kaasulöydökset aikanaan, ne saivat myöskin Israelin tulevat viholliset, silloiset yhteistyökumppanit heräämään. En tiedä, enkä muista, mainitsinko siitä vuosi sitten, kun olin täällä teidän kanssanne, mutta kertaus on aina opintojen äiti. Kun nuo kaasulöydöt paljastettiin, se oli heinäkuun ensimmäinen päivä 2000, jotakin, 10-11, 10 taisi olla. Sitä oli edeltänyt suurten öljyyhtiön tutkimukset ja kartoitukset, mitä kaikkea sieltä voisi löytyä. Ja nämä ilmoitettiin, todellakin paljastettiin heinäkuun ensimmäinen päivä, 3 päivää myöhemmin Jerusalemissa oli tapaaminen. Herra Putin, nykyinenkin Venäjän presidentti, kävi tapaamassa pääministeri Netanyahua ja esitti hänelle sitten tällaisen tarjouksen, tekisi mieli sanoa, josta on hyvä aikaa kieltäytyä. Venäjä ottaa haltuunsa koko heidän Israelin mannerialustan ne alueet, kartoittakaa kaikki porauskohteet. Me tuomme sinne porauskaluston, me tuomme sinne energiakontilaitokset, kaasuterminaalit, kaikki ja myymme tätä kaasua eteenpäin ja maksamme Israelille siitä royaltit, eli palkkiot. Teidän ei tarvitse tehdä yhtään mitään kuin sitä nimenpaperista. Ja silloin tuo tarjous oli aivan suunnaton. Ja silloin tarjous Gazprom olisi heidän, ja on vieläkin heidän energiajättinsä. Sen tarjouksen sisältö oli tuolloin sellainen, että seuraavan 20 vuoden aikana Israel saisi joka ikinen vuosi pelkästään niistä kahdesta tunnetusta lähteestä
koituvat rojaltit 20 miljardia dollaria joka ikinen vuosi. Selkeän, että lähteitä on löytynyt toinen mokoma. Tällä hetkellä vissiin noin 10 suurta lähdettä on jo löydetty. Ja tämä olisi tietysti realisoitunut. Toisaalta niissä olisi tarvinnut tehdä yhtään mitään. Ja maa olisi todennäköisesti kaikkein vauraampia tällä hetkellä. Netanyahu kieltäytyy siitä. Putin tuli uudelleen elokuussa samana vuonna. Ja sanoi, että hän teki uuden tarjouksen. Hän teki vielä houkuttelevan tarjouksen. Hän, että Venäjä takaa sen, että Iran ei koskaan hyökkää teidän kimppuunne. Ja hän takaa, että yksikään teitä ympäröivistä terroristivaltiosta tai ryhmistä ei tule tekemään ainuuttakaan terroritekoa teidän keskuudessanne. Venäjä ottaa kaiken haltuunsa. Jälleen Netanyahu kieltäytyy. Siis jo tuossa kohtaa viimeistään olisi jo voinut ajatella, että kansallisen turvallisuuden ja kaiken muun lisäksi niin tähän on mahdotonta kieltäytyä tästä. Hän kuitenkin kieltäytyy. Tällä hetkellä itse asiassa nämä tapahtumat ovat niitä, jotka tulevat aikanaan johtamaan eräiseen kaikkein tärkeimpään motivaatioon siihen, miksi Glock tulee hyökkäämään Israelin kimppuun kaikkien liittolaistensa kanssa. Ja se asia odottaa vielä toteutumista. Lukiko Netanyahu silloin profeetta Jesaja? Siellä on aika mielenkiintoinen profetia, joka liittyy tähän. Jesaja 60, siitä jae 5 mainitsee, kun meren aarteet tulevat sinun luoksesi. Ja vähän eteenpäin siitä, ja kansojen rikkaudet tulevat luoksesi. Nyt voidaan puhua meren aarteista, sillä sieltä meren syvyyksistä nuo kaikki rikkaudet ovat kotoisin. Ja niitä tulee vielä lisää. Israelista tulee äärimmäisen houkutteleva kohde eri energian tuottajana, erilaisten muidenkin kestokulutushyödykkeiden, erilaisen tietotekniikan edelläkävijänä. Kuitenkin tuo noista kaikista kansaan kieltäytynyt ja en tiedä, oikeastaan mun ainakin vaikea ajatella muuta perustetta kuin se, että Jumala on yksinkertaisesti estänyt heidän toimimaan tällä tavalla, koska ne eivät sovellu mihinkään tulevaisuuden profetian täyttymiseen. Hän valvoo kyllä kansansa tekemisiä ja tahtomisia. Kun me katselimme televisiosta tuolta Libyan kauheutta, mitä siellä oli, aamullakin tuli siitä uutiskatsaus. Se oli aivan, oli suorastaan tuskallista katsottavaa, kun kylät ja kaupungit, 10 000 kodit olivat täysin vieune soran ja kaiken mahdollisen tuhon peitossa. Ihmisiä on kuollut, heitä on vielä siellä tuhansittain. Ja nyt oli kysymyksessä suhteellisen pieni pato. Tuo pato ei ollut mikään jättiläiskokoinen, mutta oli vain sattumalta niin voimakkaan ja suuren vesimäärän takana, kun se murtui, niin silloin kaikki nuo valtavat vesimassat pääsivät vapaasti liikkumaan. Kun puhutaan Egyptin tuhosta, siitä mainitaan monessa kohtaa Raamatussa, Egypti tulee tuhoutumaan, Jesajakin sitä kirjoitti. Siellä on Ylä-Niilin varrella on tällainen kuin Aswan, eli Aswan, ja tällainen patorakennelma, joka on 500 kilometriä pitkä, noin 100 kilometriä leveä. Se on suunnaton, se on maailman suurin patoallas. Se on noin padon kohdalta, se on noin 100 metriä korkea. Siinä on 4 eri voimalaitosta tuossa padossa. Se on syvyydeltään tai leveydeltään, se on noin 100 metriä pelkkää betonia ja kaikkea sellaista. Se on siis mahdoton kuvitella, että tuollainen rakennelma voisi tuhoutua, mutta se tulee tuhoutumaan. Itse olen tällainen, mitä nyt sanoisin, hiukan pessimisti näissä asioissa, tai sitten optimisti tai realisti, ehkä kaikkia näitä. Ja kun olen miettinyt sitä, kun Salmi 8.3. luvussa Egypti mainitaan yhtenä hyökkäjistä, miten Egypti voi tuon sodan seurauksena
todeta, tai profeetta toteaa, että Egypti vapisee, se pelkää, kun Juudan nimi mainitaan sille. Se vapisee, sen kääntyy epäjumaliensa puoleen, se tulee naisen kaltaiseksi. Enkä mä tällä nyt tarkoita, että naiset pelkäisi, mutta kuvaillaan vain, että Egypti tulee naisen kaltaiseksi, kun sille mainitaan Juudan nimi. Tällä hetkellä Egypti on yleensä kaikkein pahimmista, vaikka onkin rauhansopimus suhteessa Israelin kanssa, se on yleensä kaikkein pahimmista antisemittivaltioista. Järjestelmällistä Israel vihaa, väärää historiaa ja pelkoa ja juutalaisia kohtaan ruokitaan jatkuvasti. Tulee muuttumaan jostain syystä. Ja kun koetan sitten tällaisena pragmaatikkona miettiä, että mitkä ovat sellaiset valtavat tekijät, josta muun muassa Raamattu mainitsee, niin tämä pato nousi ensimmäisenä mieleen. Ja se ei kyllä tuhoudu muuta kuin ydinaseella. Mutta kun se tuhoutuu, niin silloin Egyptin virta tyrehtyy, kalastajat menehtyvät ja sen koko elinkeino kaatuu. Sillä tuon Niilin, siis puhutaan Niilistä, anteeksi, Niilin kummallakin puolella noin 10-20 kilometrin säteellä Niilistä asuu noin 85% koko Egyptin väestöstä ja saa toimeentulonsa. Ja tuo pato, kun murtuu, niin tuo elinkeinoala, kaikki ihmiset tuolla, ne tulevat menehtymään. Se on niin massiivisen valtavaa, jota ei voida kuvitella, mutta jollain tavalla kuitenkin tämä profetia tulee toteutumaan. Toinen valtaväylä on Suezin kanava. Se on itselleni hyvin tuttu väylä. Ja pari vuotta sitten nähtiin, tai viime vuoden keväällä, kun Ever Given, tällainen suuri konttialus, ajautui poikittain tuohon kanavaan ja se oli tukossa monta viikkoa. Se on Egyptin valtaväylä. 67 sodan aikana isä lupotti sinne useita aluksia. Egypti oli 7 vuotta konkurssitilassa. Nämä kaksi asiaa pystyvät tuhoamaan Egyptin talouden ja väestömäärän aivan täysin. Jollain tavalla se kuitenkin tapahtuu. Ja vielä yhtä suuria patoja on Irakin yläpuolella. Myös Irakista mainitaan, että se muuttuu vetiseksi rämeiksi. Eikä arabi sinne enää telttansa pysty. Ei ole milloinkaan vielä toteutunut. Siellä on valtavia patorakennelmia Turkin puolella, muun muassa Ataturk-pato, joka tuhoutuessaan saa kyllä aikaan Raamatussa kuvatun tilanteen. Ihminen on sitten itse onnistunut rakentamaan sellaisia tuhoamisvälineitä, jotka puolesta Raamattu on ilmoittanut, että näin tulee tapahtumaan jo 2700 vuotta sitten. Jesaja 17.3 ensimmäistä jaetta puhuvat Damaskon tuhoutumisesta. Ja monessa muussakin kohdassa mainitaan Damasko, joka on siis Israelista tai Golanista 40 kilometrin päässä. Se kulkee keskellä tällaista suurta vuorijono kautta halkeamaa. Eli sieltä ylhäältä, kun lähdetään alaspäin tulemaan, niin tullaan suuren hautavajoamaan, tullaan ensin Punaiselle merelle, Kuolleelle merelle, sitten Punaiselle merelle, se jatkuu Afrikan, Itä-Afrikan puolella tällä suurena, valtavana hautavajoamana. Ja tuolla alueella, Golanin alueella on 11 tulivuorta pieniä, toinen on ollut lepäämässä tai toimimattomina jo tuhansia vuosia. Mutta ne ei missään nimessä sammuneita tulivuoria. Ja eräs tällainen siirros kulkee juuri Damaskon läpi sen alta. Damasko tuhoutuu soraläjäksi, se häviää kaupunkien luvusta. Tällaiset asiat osoittavat vielä Israelia ympäröviä arabivaltioita. Libanon, sama asia. Moab, Seirin maa, siis Jordania. Siellä Jumalan viha syttyy tuota kansaa kohtaan Sionin asian tähden, sanoi Raamattu. Siis Jumala on sitoutunut puolustamaan maataan, jonka hän on antanut Israelille. Itse asiassa on jännittävää, kun mä sanoin, että maataan.
niin se tulee vähän niin kuin automaattisesti. Se tulee siksi, että se on todellakin Jumalan maa. Hän on antanut sen vaan Israelille asuinpaikaksi. Tehän muistatte tuon Mooseksen kautta annetun erämaavaelluksella annetun käskyn. Jos te nyt kuulette minun ääntäni ja pidätte minun liittoni, niin te olette minun omaisuuteni ennen kaikkea muita kansoja. Sitten tulee tämä omituinen lause. Sillä koko maa on minun. Jumala on tämän toistanut tämän saman ilmoituksen muuallakin. Aina hän haluaa sielusuunnitelma muistuttaa, että suhde on hengellinen suhde ja myöskin hänellä on tekijän oikeus koko tähän meidän planeettaamme, josta tuntuu olevan monenkin impressin suhde tällä hetkellä. Niinpä muun muassa Baabel tullaan hävittämään ja Syyrian kohtalo, siis Baabelin kohtalo tulee olemaan hyvin samanlainen kuin tuo Irakin kohtalo, eli se tullaan hävittämään. Ja kuitenkin siellä sitten tällaisena kauniina loppukaneettina siellä tuhatvuotisen valtakunnan alkuosissa mainitaan valtatie, joka kulkee sieltä Syyriasta ja Israelin kautta Kairoon, Egyptiin. Ja tämä valtatie yhdistää nuo kansat. Silloin ei enää olla niissä asioissa ja niiden asioiden kanssa tekemisissä, jotka tänään vaivaavat ihmiskuntaa, eli sodat ja kaikki sellainen, mikä tuhoaa ja häiritsee näiden asioiden eteenpäin menosta. Profeetta Sakaria sanoo tästä, josta teille mainitsinkin, että Messias seisoo sinä päivänä Öljymäellä pyhällä vuorellaan, joka halkeaa kahtia idästä länteen muodostaen suuren laakson, jolloin puolet vuorosta siirtyy pohjoiseen ja puolet etelään. Ja te, nyt Israelin kansa, te pakenette niin kuin pakenitte maanjäristystä Ussian Juudan kuninkaan päivinä. Ja sitten tämä lisää tuon valtavan hienon lauseen, ja Herra minun Jumalani tulee ja kaikki pyhät hänen kanssaan. Ja Sakaria 14.9. toteaa asian, joka liittyy jo sitten suoraan tuonne tuhatvuotisen valtakunnan tapahtumiin. Ja Herra on oleva koko maan kuningas. Sinä päivänä Herra on oleva yksi ja hänen nimensä ja nimensä yksi. Ei siis ole enää muita jumalia, ei siis ole enää näitä epäjumalia ja pakanajumalia. On muitakin sellaisia profetioita, joita meidän tulee seurata, ymmärtää, miten ne liittyvät ja kohdistuvat Israeliin ja sen tällaisiin nykyisiin tapahtumiin. Niin kuin mä sanoin alussa, taisin mainita, että meillä on ehkä hieman tällainen taipumus hypätä tiettyjen profetioiden yli. No, se ei sellaisenaan, meidän ei tarvitse siitä olla niinkään murheissamme, sillä rabbit tekevät valitettavasti tätä tänäkin päivänä. Tänään Israelin ortodoksi rabbit, jotka eivät halua tunnistaa Jeesusta Messiaksi, niin he hyppäävät järjestelmällisesti yli ison osan Messias-profetioita, kieltäytyvät yksinkertaisesti lukemasta niitä ja opettavat täysin väärää tietoutta tai vääränlaista opetusta Jeesuksen, josta he eivät kuitenkaan kiellä hänen olemassaoloaan ja hänen syntymistään, mutta hän ei missään nimessä ole ollut luvattu Messias, vaan hän on kansan villitsijä, joka yritti opettaa silloista kansaa ja kääntymään Toora-uskonnosta pois omaan uskontoonsa. No, he hyppäävät yli esimerkiksi psalmin 22. Kun te luette psalmin 22, te näette siinä kristallin kirkkaasti Messiaan kärsimysnäytelmän Golgatan ristillä. Olen siinä muuten, tuossa hän tulee takaisin kirjasta tästä kirjoittanut aika ison esseen. Eivät voi millään sivuttaa sitä, mutta he sivuttavat sen. He eivät lue sitä. He eivät lue Jesaja 5.3, jossa mainitaan selvästi, että Messiaan kohtalo on sidottu Israelin kansaan. Minun kansani rikkomuksen tähden kohtasi rangaistus häntä. Jesajan oma kansa olisi juutalaiset. Heidän rikkomuksensa tähden Jumala täytyy rangaista omaa poikaansa. He hyppäävät tämän yli, ei se sovi, ja me ei halua kuunnella tuollaista.
Jeremia 31, siitä ne jakeet 31 ja 32 ja 34 oikeastaan puhuvat uudesta liitosta, joka kumoaa vanhan liiton. En tee sellaista liittoa, kun tein heidän isiensä kanssa, kun tartuin heidän kätensä ja vein heidät pois Egyptin maasta, ja jonka liittoni he ovat rikkoneet, vaikka minä olin ottanut heidät omikseni, sanoi profeetta. Ja sitten on mainittu uuden liiton, josta Jeesus mainitsi aina siinä yhteydessä, kun muun muassa kävimme ehtoolliselle. Tämä on uusi liitto minun edessäni. Ei profeetat halua lukea tällaista, ei se sovi heille. Heillä on tämä peite silmillään, joka estää heitä tunnistamasta näitä asioita. Siksi juutalaisevankeliointi ei ole milloinkaan menettänyt merkitystään. Sitä ei saa milloinkaan väheksyä vain siksi ajatellen, että he pelastuvat siksi, että he ovat juutalaisia. Tähän on heidän oma näkemyksensä, heidän oma ajattelumallinsa. Kristityt, nuo, jotka haluavat, me siteraan erästä kuuluisaa rabbia, no kristityt kuvittelevat pelastuvansa, kun uskovat siihen puuseppään. Ja jos se haluaa uskoa siihen puuseppään, niin okei, ei se meitä liikuta. Siitä me käännämme mitalin toisinpäin. Me juutalaiset pelastumme siksi, että me olemme antaneet heille kirjan, ja Jumala pelastamme siksi, että me olemme juutalaisia. Ei juutalainen pelastu siksi, että hän on juutalainen. Hän pelastui siksi, että hän ottaa Jeesuksen vastaan elämänsä. Tunnustaa hänet Messiaaksi. Ja tämä on äärettömän vaikea asia hyväksyä tämän päivän juutalaisille. Jos 2% maailman juutalaista uskoa tunnustavista juutalaisista on tänään messiaanisia, niin me ymmärrämme, että 98% ei ole sitä. Siksi heidän esillä, tai evankeliumin esillä pitäminen heille, se on tavattoman tärkeä asia, mutta se ei ole yhtään sen tärkeämpi tai vähäisempi kuin kelle tahansa uskomattomalle ihmiselle evankeliumin esillä pitäminen. Jokainen sielu on Herralle aivan yhtä tärkeä. Mutta me näemme tällaisia suuria tapahtumia, jotka liittyvät vielä itse asiassa monet jo nykyisin toteutuneisiin ja toteutuviin profetioihin. Ja niitä on noussut esiin tässä pelkästään viimeisen 3 vuoden aikana, eli Trumpin aikana lähdetti liikkeelle tuossa Abrahamin sopimuksissa. Ja koko maailma hehkuttaa, että sen parempaa asiaa ei voi olla kuin että tehdään nämä Abrahamin sopimukset, jossa diplomatisuhteet Israelin ja arabivaltioiden kanssa tunnustetaan ja solmitaan. Mitä niistä voi seurata raamatullisesti hyvää? Sillä yhtäläinen tosiasia on, että vaikka muslimit, islamilaiset valtiot tunnustavat diplomaattisesti juutalaisvaltion, se ei merkitse yhdenkään niistä kohdalla sitä, että he tunnustaisivat juutalaisvaltion tasavertaiseksi myös uskonnollisesti ja hengellisesti. Heitä sitoo islam. He eivät voi hylätä sitä uskontoaan, joka määrittelee ja määrää selvästi, että juutalaiset tulee hävittää, ajaa pois. Ajaa pois sieltä, mistä he ovat teidät pois ajaneet. Nyt viitataan tuohon islamilaiseen, turkkilaiseen ottomaanin imperiumiin, joka hallitsi tuota aluetta Levantia ja siis myös tuota Israelin ja silloista Palestinan mandaattia. Palestina nimellä kulkevaa aluetta 400 vuotta ennen ensimmäistä maailmansotaa. Joka jälkeen sitten alkoi niin sanottu sionismi, eli juutalaisten paluumuutto tuolle isiensä maalle. Ja nyt islam käsittelee tämän asian siten, että juutalaiset ovat ajaneet heidät pois tuolta alueelta ja vetoavat Allahin määräyksen Koranissa. Heidät tulee ajaa pois sieltä, mistä he ovat teidät pois ajaneet. Tässä käytetään tällaista toistensa poissulkevaa tai toisiaan liittyvää ilmoitusta. He eivät milloinkaan tule hyväksymään islamia tasavertaiseksi uskonnoksi juutalaisuuden tai kristinuskon kanssa. Islam on ykkönen, nämä muut ovat pakanauskontoja ja kaikki siis vääräuskoisia, jotka tulee hävittää.
nykyinen diplomatia on sidottu liikaa talouteen, sotilaalliseen varustautumiseen, puolustautumiseen, tällaisiin asioihin, joilla tavallaan hämärretään se perimmäinen ajatusmalli, pyritään elämään tasavertaisina kumppaneina, mutta siellä, silloin, jos tämä tällainen olosuhde jatkuisi pitkään, niin silloin se merkitsisi myös, että jommankumman uskonnon yhden näistä kolmesta tai kahden näistä kolmesta täytyisi luopua omasta uskostaan. Islam on, se on elämäntapa. Ja kun muslimiperheeseen syntyy lapsi, hän on automaattisesti muslimi. Hänellä ei ole valinnanvaraa. Hänellä ei kysytä, haluatko olla muslimi, haluatko kääntyä islamiin. Ei, vaan hän on muslimi automaattisesti, kun hän syntyy islamin, siis muslimi-isästä. Ja siitä luopuminen merkitsee yleensäkin kuolemantuomiota, kaikkein helpoimmillaan merkitsee karkottamista perheestä jonnekin kauas muihin maihin. Se on kaikki lievin ilmaisu. Hänellä on siis heidän uskontomallinsa mukaan mitään mahdollisuuksia tehdä kompromisseja, ajatella omilla aivoillaan, omilla tunteillaan. Kuitenkin valtava iso määrä muslimeja on tehnyt näin. Ja se on perustunut myös evankeliumiin, hyvin onnistuneeseen lähetystyöhön, myöskin internetin ja radioaaltojen välillä. Mutta se ei poista ikinä sitä tosiasiaa, vaikka Israel tekisi nyt tuon rauhansopimuksen kaikkien islamilaisten valtioiden välillä. Ne eivät todellisuudessa sitä ikinä voi tarkoittaa, vaan odottavat oikeaa tilaisuutta ollakseen riittävän vahvoja tukea ja tuotakseen jotain. Meidän kaikkien tuntema tai ainakin tiedostama turkkilainen suuri hyväntekijä, mesenaatti, maailmanparantaja, presidentti Erdoğan ilmaisi tämän hyvin selvästi tämän ajatuksensa vuonna 2018. Siis 2 kuukautta sen jälkeen, kun Yhdysvaltain silloinen presidentti Trump oli ilmoittanut, että hän siitä Yhdysvaltain suurlähetystön Tel Avivista Jerusalemiin. Ja sinne kaupunkiin, jota Erdoğanin mielestä kuuluu yksinomaan islamille. Hän ilmoitti helmikuussa 2018, siis Trump ilmoitti tämän itsenäisyyspäivänä 2017, niin kuin kaikki hyvin muistaa. Ilmoitti tuossa helmikuussa, että hän lähetti kirjeen jokaiselle 57 islamilaisen valtion johtajalle. Se oli julkinen kirja, joka julkaistiin netissä kaikkialla, että meidän kaikkien tulee koota sotilaalliset voimamme, poliittiset voimamme, hengelliset, aatteelliset, kaupalliset voimamme ja keskittyä siihen, että me kokoamme yhtenä sopivana hetkenä kaikki joukkomme ja hyökkäämme yhdessä samanaikaisesti juutalaisvaltion kimppuun ja vapautamme Jerusalemin. Tämä on hyvin, hyvin tunnettu ja kuuluisa kirja. Tämäkin kaveri on nyt sitten Naton kumppanijäsen ja kuvittelee olevansa hyvää pataa sekä lännen että idän kanssa ja vielä Venäjä siinä kolmantena. Eivät he todellisuudessa koskaan tarkoita muuta kuin oman islamilaiseen uskontoon perustuvan ohjelmansa eteenpäin viemiseksi. Siksi Jesaja kirjoitti hyvin voimakkaasti tästä mahdollisuudesta. Itse näen tässä olevan yhtäläisyysmerkinnäiden välillä, vaikka se tuntuukin niin kuin pahalta ajatella näin, että kuitenkin nuo valtiot haluaa elää rauhassa, mutta mikä on niiden todellinen rauhan tavoite? Ja se on jotain aivan muuta. Aikanaan he tulevat sanomaan rauha, rauha, ei hätää mitään. Silloin olettavat, että ensinnäkin, että tuo psalmin 8.3 sotaa on käyty, todettu, että heidän ympärillään ei ole enää hyökkääviä valtioita. Ja sitten toinen asia, mihin Jesaja viittaa, josta mä nyt luen teille. 28.11.16. Sen vuoksi kuulkaa Herran sanat, te pilkkaajat, jotka hallitsette tätä kansaa, joka asuu Jerusalemissa. Nyt Jumala ilmoittaa siis 2700 vuotta sitten Jesajan kynän kautta olosuhteen, jota me näemme tällä hetkellä tapahtuvan. Ja hän toteaa, että te olette pilkkaajia, te Israelin kansan johtajat, jotka toimitte tällä tavoin. Te sanotte, me olemme tehneet liiton kuoleman kanssa.
olemme tehneet sopimuksen Tuonelan kanssa. Tulkoon vitsaus kuin tulva, ei se meitä enää saavuta. Sillä olemme tehneet valheesta turvamme ja piiloutuneet petokseen. Sen tähden näin sanoo Herra. Hebrealissa Raamatussa tässä on näin. Näin sanoo Adonai ja Elohim, isä ja poika. Meillä vaan on jätetty vajaaksi tämä valtava ilmaisu. Näin sanoo Herra, katso, minä lasken Sionin peruskiven, koetelun kiven, kalliin kulmakiven, lujan perustuksen, ja joka uskoo, se ei säikky. Nyt todetaan, että Israel hakee rauhaa islamilaisten valtioiden kanssa, ja heille tarjotaan vaihtoehtoa, peruskivi, Sionin peruskivi, Jeesus Kristus, josta Pietarin ensimmäisessä kirjassa, toisessa luvussa, jakeessa 6 ja 10 mainitsi. Profeetta ilmoittaa kansalleen, että he tulevat tekemään liiton kuoleman kanssa ja turvautuvat petokseen. Tätä ei ole kiva lukea, eikä ne varmaan luekaan tätä. Ne ajattelevat mieluummin, että Israelin poliittiset johtajat, jotka ei ole suinkaan kaikki uskonnollisia, niin että tämä tuo nyt lopullisen rauhan Lähi-Itään. Ei, rauha Lähi-Itään ei tuo tällaiset sopimukset, jotka tehdään tehdään siis Raamatun Jumalaa, Jeesusta, koko meidän pelastussuunnitelman vastustavan tahon kanssa. Kuitenkin tämä sama islamilainen ryhmä mainitsee, aikanaan tuomiopäivä tulee ja kaikki juutalaiset piiloutuvat kivien ja puiden taakse ja kivet ja puut oppivat puhumaan ja huutavat, että tulee minun takanani piilottelee juutalainen, tule muslimia tapa hänet. Anteeksi, että mä käytän tällaista kieltä, mutta tämä on Korania suoraan. Siellä on juutalaisia ja kristittyjä kohtaan varattu erittäin julmat ja kovat kohtalot. Ei se auta, vaikka tehtäisiin jotain sopimuksia nyt heidän kanssa ja kuvitella, että tässä on kysymyksessä lopullinen rauha. Ei, lopullinen rauha ei synny tällä tavoin. Se syntyy vasta Jesajan ilmoituksen mukaan tai lähtee menemään siitä eteenpäin, kun puhutaan Jesajan kirjan toisesta luvusta. Onkohan mulla se tuossa yllä? Nyt mä sen melkein ulkoakin osa. Kun jossa Sionin vuori seisoo kukkulasta korkeimpana, ylimpänä kaikista vuorista, ja kaikki kansat virtaavat sinne. Siis kaikki kansat, myös suomalaiset. Ja joka ikinen arabivaltio Israelin ympärillä. Nyt puhutaan siis pakanakansoista. He tulevat sinne ja lähtevät etsimään opetusta Jaakobin Jumalalta, sillä Jerusalemista lähtee Herran sana ja opetus. Tämä on sen sisältö. Vasta silloin syntyy rauha tuhanneksi vuodeksi ja rikkoutuu siellä senkin jälkeen, jossa mennään sitten jo tuonne tulevan uuden maailmankirjan tapahtumiin. Väliaikaisesti voidaan tehdä sopimuksia. Olemme turvautuneet petokseen. Jesaja ilmoittaa kansalleen jo 2700 vuotta ennen kuin se on toteutunut ja tapahtunut tosiasia. Tällä hetkellä sitä edistetään ja kaavaillaan ja suunnitellaan ja toivotaan. Toki on myös huomattava se tosiasia, että useat näistä valtioista, joiden kanssa tehdään rauha tällä hetkellä, Bahrain, emiraatit, Marokko, Sudan, niin näistä emiraatit ja Marokko, nyt odotellaan Saudeja siihen lisäksi, niin kuuluvat tällaiseen ryhmään kuin Persianlahden yhteistyöelin. Ja joka ryhmittymä sellaisenaan ei osallistu Gogin sotaan, eikä se osallistu Salmin 83 sotaankaan, vaan se jättäytyy tuon ulkopuolelle, mutta se ei tarkoita sitä, että he olisivat lopullisesti hyväksymässä juutalaiset ja kristityt tasavertaisiksi kumppaneiksi. Vaikka tuolla Sayedin saarilla, eli tuolla emiraattien ulkopuolella oleva pieni saari, vaikka siellä on tällä hetkellä Krislamin nimellä kulkeva moskeja, katolinen kirkko, synagoga-yhdistelmä tai synagoga ei ole vielä avattu, niin se ei tarkoita sitä, että voisimme yhdistyä jonkinlaiseksi maailman uskonnoksi, jossa tuon suuren keon ja kartion päällä on yksi ainoa Jumala, johon sitten kaikki eri tiet johtaa. Ei kukaan tule isän paitsi minun kautta, niin sanoi Jeesus. Tämä on ainakin meille kristityille niin
kristallinkirkas ohjeistus ja selkeä, että me emme voi ikinä hyväksyä tällaista uskontojen synkretismiä, jossa kaikki ajattelisivat samalla tavalla ja tunnustaisivat tai eri nimillä olevan Jumala. Meillä on hyvä tunnistaa ja tietää näistä vielä toteutumattomista profetioista ja näistä, mitkä ovat jo toteutumassa. Ja kuinka lähellä itse asiassa tällaiset vuosituhansia sitten annetut ilmoitukset ovat tässä meidän aikamme. Siksi mä olen sanonut ja sanon edelleen teillekin, että tämä sukupolvi, joka on nähnyt tuon Israelin syntymisen valtiona, vuoden, se on 75-vuotias vanha valtio, se on selviytynyt kuin ihmeen kautta sellaisista sodista, joissa ne ikinä olisi pitänyt selviytyä. Niin se on se majakka, se on sellainen valonsäde ja herätyskello meille, että meidän tulee katsella sen tapahtumia ja peilata niitä eri profetioihin. Kaikille se ei ehkä ole mahdollista samalla tavalla, siksi te varmaan olette minut tänne kutsunut. Mutta minulle tämä, joka seuraa näitä asioita, mä teen sitä kutakuinkin kiusallisen jatkuvasti ja vaimo on sitä joskus vähän närkästynytkin. Se on ihan totta, kuka mun vaimo on joutunut kestämään tavattoman paljon siitä, että mä oon kirjoittanut ja sitten puhun, tutkin näitä asioita ja hän aamiespöydässä saattaa kysyä minulta jotakin ja mä sanoin, että juu, ilman muuta totta kai ja sitten kun asia tulee esille, mä sanoin, että et saa koskaan semmoista puhumista. Se on kuitenkin tämä on näin nämä asiat. Mutta todellakin tämä näiden tapahtumien luoma kuva meille kristityille on tälle lopun ajan kristilliselle seurakunnalle. Se on haastava ja se on puhutteleva ja meidän on otettava ne asiat todesta. Meillä on aikaa pitää esillä evankeliumi, sillä kaiken tämän yllä on evankeliumi Jumalan tahto ihmistä kohtaan. Hänen pelastava tahtonsa, että kaikki ihmiset pelastuisivat, tulisivat tuntemaan totuuden. Se on aina se painotus, mitä mä haluan teille ilmoittaa näidenkin tällaisten vaikeiden tapahtumien yhteydessä. Eivät nämä meitä kristittyjä pelota. Ne ovat vain Jumalan ilmoituksia siitä, mitä tietyissä olosuhteissa tulee tapahtumaan. Ei ne ole sieltä kadonnut, eikä niillä tarkoitus ole pelotella, vaan ainoastaan herätellä ymmärtämään, kuinka lähellä me olemme niitä lopun aikoja ja kuinka paljon meillä siellä sittenkin saattaa olla aikaa pitää esillä evankeliumia, Jumalan tahtoa ihmistä kohtaan. Aamen.